Tällä videolla opastan hieman tietokoneen hiiren näppäimistön sekä WebPad-ohjelman käyttöä. Perusasioiden ohessa mainitsen useita yksityiskohtia, joko suullisesti tai kuvallisesti, mutta niihin ei tarvitse alkuvaiheessa kovin paljon kiinnittää huomiota. Samassa yläkulmassa näkyy englanninkielellä näppäimistön ja hiiren painallukset. Suomeksikin kyllä käytetään usein samoja sanoja, eli ei kovin paljon haittaa, vaikka se onkin englanniksi. Tässä kuvassa on hiiri. Kun sitä liikuttaa, ruudulla liikkuu samalla hiiriosoitin. Tämä nuoli on siis osoitin. Joskus puhutaan myös hiiren kursorista. Osoitan oikeassa yläkulmassa olevaa rastia ja napsautan hiiren vasenta painiketta, jolloin ikkuna sulkeutuu. Vasen nappula siis valitsee toimenpiteen, toimittaa käskyn. Taustalta tulee esiin toinen ikkuna, jossa on hieman perusohjeita hiiren käyttämiseksi. Ja kun nappulaa pidetään pohjassa, vasen nappula valitsee esimerkiksi tekstiä, tai sen avulla voi liikuttaa vieritysparkkia. Kun näytettävä alue on näyttöruutua isompi, vieritysparkkia voi käyttää. Muutoin se on harmaa. Hiiren osoitin voi olla monen muunkin kuin nuolen muotoinen, riippuen siitä, mitä sillä osoitetaan. Kun osoitin on tekstin kohdalla, näkyy pystyviiva. Kun osoitin on www-linkin kohdalla, näkyy sormi. Suljen nyt tämänkin ikkunan. Avautuu työpöytä, eli perusnäkymä. Taustalla ei siis enää ollut muita ikkunoita. Tällä videolla käyttöjärjestelmä eli perusohjelmisto on Windows 7, mutta aika hyvin opetus soveltuu muillekin käyttöjärjestelmille. Oman tietokoneensa käyttöjärjestelmän saa selville, kun napsauttaa hiiren oikealla nappulalla tietokonepikakuvaketta. Se voi olla myös nimellä oma tietokone. Ja valitsee ominaisuudet. Tässä ja muuallakin oikea nappula avaa tilannevalikon, englanniksi context menu, ja vasen nappula valitsee, toteuttaa toimenpiteen. Suljen tehtäväpalkin ja hiiren oikean painikkeen avulla muutaman ikkunan. Tämä uusin järjestelmäikkuna joutaa nyt pois, samoin oikeudellinen huomautus, joka on näkyvissä ilmaisessa Irfan View-kuvan käsittelyohjelmassa. Tilannevalikoita kannattaa kokeilla monessa paikassa, niin oppii usein uutta. Tilannevalikoita, eli context menu, eli hiiren oikea nappula. Kannattaa muuten myös lueskella Jukka K. Korpelan www-sivuja. Siellä on selitetty hyvin muun muassa ATK-termejä ja yleisiä sivistyssanoja. Osoitin tarkoittaa hiiren osoitinta, niin kuin jo totesin, ja kursori tarkoittaa vilkkuvaa kohdistinta, jonka kohdalle teksti tulee näkyviin. Tässä painotetaan, ettei näitä termejä saisi sekoittaa. Niin kuin tehtäväpalkista näkyy, minulla on monia ohjelmia käynnissä ja ikkunoita piilossa. Valitsen yhden niistä PDF-tiedostojen katseluohjelman. Se on usein Adobe Reader, mutta yleensä minä kylläkin käytän pienempiä ohjelmia. Selataanpa hieman tätä opasta, vaikka se onkin varsin vanha. Usein puhumme kirjojen ja lehtien selaamisesta. Samoin voimme selata myös tiedostoja, joita muuten myös nettisivut ovat. Tämä on ihan hyvä opas, vaikka siinä onkin joitakin pieniä virheitä. Tietokoneen perusosat esitellään. Myös tavallisen käyttöjärjestelmäperheen eli Windowsin perustoimintoja selitetään. Opas on tehty lähinnä Windows XP:lle, mutta suurin piirtein se on voimassa myös uudemmille Windows-käyttöjärjestelmille. Huomaamme, että osoitin on nyt kädenmuotoinen. Kun painan hiiren ykköspainikkeen pohjaan, tartun asiakirjaan ja voin vierittää sitä myös ilman vierityspalkkia.
kuutosen nimitys on suomeksi yleensä caps lock. Nimitys vaihtolukko on hieman harhaanjohtava, koska se ei lukitse vaihtonäppäintä eli shiftiä pohjaan, kuten oli asianlaita vanhoissa kirjoituskoneissa. Caps lock lukitsee ainoastaan isot kirjaimet käyttöön, eli vaikkapa huutomerkin kirjoittamiseksi on aina painettava shiftiä, eli vaihtonäppäintä, ennen ykköstä. Näppäimistön alarivillä on Windows-nappula, joka avaa käynnistävalikon. Sen avaamiseksi voi käyttää yhtä hyvin hiirtä kuin näppäimistöä. Jos Windows-nappulaa ei ole näppäimistöllä, voi painaa myös näppäinyhdistelmää Ctrl-Esc. Mutta hyvin harvassa ne näppäimistöt ovat, jos ei Windows-nappulaa ole. Oikeakätiset ihmiset pitävät etusormia hiiren vasemmalla nappulalla ja keskisormia hiiren oikealla nappulalla. Käynnistä painike ja tehtäväpalkki ovat säilyneet samassa paikassa saman nimisinä jo yli 15 vuoden ajan eri Windows-järjestelmissä. Niiden paikkaa voi kylläkin muuttaa. Tämän videon voi halutessaan laittaa paussille tai hidastaa.